mä esitän mun yhden oman kappaleen, joka tein eilen illalla noin 10 minuutissa. Ja biisin nimi tällä hetkellä näyttävästi on Breathe, koska siinä mä sitä toistan ainakin monta kertaa. Et niin. Joo. Ei mulla varmaan ole muuta sanottavaa ja ei teitä varmaan hirveästi kiinnosta edes nämä alkupuheet, koska niissä ei todellakaan ole mitään järkeä, joten ehkä parasta aloittaa. Kiitos. Hei! Yskin eka. Ja nyt minä voin aloittaa. Kiitos. I left myself for the other people. I let myself go down. You never noticed it at all. I could have done with some help, but I stopped myself from letting anyone know how I felt. You never said any words, 'cause they always felt like words under my skin, and you're crawling slowly forward as you're pushing me backward. Do you actually think you can run me over? I don't think so. So just fuck off. Let me breathe. Let me breathe. Let me breathe. Let me breathe. Sellainen kipale, ja mä myös hajotan mun kitaran tässä samalla, että niin. Joo. Tähän olen ollut kipeänä. Joo. Mutta kiitos kun katsoitte tämän, ja nyt voitte jatkaa elämäänne. En tiedä, ehkä muuttuneena tämän kappaleen voimasta tai sitten ette. Joo, ei ole sanottavaa minulla enää tässä, joten hei ja hyvää päivää, hyvää iltaa, hyvää aamua. Kiitos!